voi tehdä. Sano, oikeesti sano nyt. Joo, nyt. Ei kolmannen. Okei. Ei! Mä oon vika, jes. Hazard. Joo, heitä Hazard. Näin, mä heitän invarti cornerista. Paitsi Kanelmäärä. Ai mun vuoro, mä heitän Shack-tapin pikkuditsista. Heitä fingerin tosta, missä on toi kypärä tuolla. Lähellä. Ei vittu tällainen. Mä vedän tohon kulmaan, tohon pyramidin kulmaan se boardi hommeli. Ihan vaan vittu. Bri tosta vitu bänkistä. Bri homoli. Vittu, meinas menee yli. SCO vai? Joo, mä heitän triplavipin tosta ihan vaan vittu. No niin, ihan vaan vittuilla. Niin. Niin, jos mäkin. Joo, ja mä en yritä edes sitä. Smirroissa. Tai riivippi. Onks suolauksia? Ei Okei. No mäkin heitän priivipin. toivois se ländää. Mun vitu hintti. Noniin. Älä ländää. Jumala kattoo sua. Yes. Joo. Pyörittää sit joku kiipos vippi saatana. Laskettiin. Yes. Oi vittu. Vittu bars hyllyllä. Vittu bars pikkuditsi. Yes! Toinen. Vittu. Ei vittu. Voitto. Voitto.